siitä, Aavi. Nyt mitataan verenpaine sulta. Milloin sulla on viimeksi mitattu verenpaine? Varmaan vuosi sitten. Vuosi sitten. No niin, nyt on ihan hyvä aika sitten mitata. Jos sulla olisi pitkähihainen paita, niin sen päältä voisi ottaa, mutta nyt kun sulla on tuo lyhythihainen, niin sitten se tulee tuohon paljalle iholle. Joo. Mittarin puolesta ei ole väliä, otetaanko vasemmasta vai oikeasta kädestä. Okay. Tai oikeakätinen ottaa vasemmasta ja vasenkätinen oikeasta, koska se on helpompi se mansetti asettaa. Ja se kireys on niin, että kaksi sormea mahtuu sinne. Ja sitten pitäisi olla ihan hiljaa ja paikka. Jalat ei saa olla noin, ne pitäisi olla näin suorassa. Ja sitten ruvetaan mittaamaan. Tässä oli sun mittaustulokset. Ne on nyt vähän korkeat, mutta sulla on ollut just kovat treenit, niin se vähän nostattaa sitä, että ennen mittausta pitäisi olla vähintään puoli tuntia, ettei saisi harrastaa mitään raskasta liikuntaa, ei saisi juoda kahvia, teetä tai muita kolajuomia, eikä sitten tietenkään polttaa, ei saa tupakoida eikä käyttää nuuskaa. Yeah. Sä saat tämän mittarin kotiin itsellesi ja lupaathan sitten käyttää sitä myös. Ja mihin aikaa tämä kannattaisi ottaa sitten? No siinä voisi ottaa sekä aamu- että iltaverenpaineita, että sä tiedät sitten vähän, että paljonko on aamulla paineet ja paljonko on illalla paineet.